Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Mä heitin äsken, tai siis en äsken varmaan, tunti sitten päiväkotiin ja mä oon nyt rullaamassa tonne Turun Holleille. Pari työhommaa siellä odottaa ja sen jälkeen sitten Vantaalle pei takaisin, mutta mennään itse video pariin. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't know your shit that I think is amazing. Joo, pitkä päivä Turussa takana. Nyt tultiin tänne Vantaalle. Tosiaan oli kuvaushommia siellä päin. Tehtiin tuonne JDM Outletin YouTube-puolelle pari videoa, mitkä tulee tuossa jossain vaiheessa. Nyt vietetään täällä tykypäivää. Hengaillaan vaan ja pelaillaan sun muuta. Kuten viime videolla mä mainitsin, että kaikki kromit tulee tuosta poistumaan, ikkunat tulee tummaksi ja sitten valot tulee saamaan miedon kalvo päälle. Tänään me ollaan Tuusulassa Mai-mainoksella. Ja Mai-mainoksella on hoitunut aina mun autojen ikkunoiden tummennukset ja valojen tummennukset. Erityisen isot suositukset tähän kyseiseen liikkeeseen. Tuusulasta tosiaan löytyy Hiekkakuopan tie 1. Edelliseltä videolta näkyy kans vähän, että mitä kaikkea tästä olisi ajatus vetää mustaksi. Ja siihen on ajatus saada semmonen all black lookki. Takaikkunoihin olisi ajatus 5% kalvoa. Etuikkunoihin, eli noihin etusivuihin, 35%. Tuulilasi ei tuu mitään. Ja jos joku kysyy, onko noissa etuikkunoissa kalvoa, niin ei oo. Siitä tulikin mun kyyti sitten takas kotiin päin, hinkä tuli skidienkaan hakee mut, niin mä jätän viikonlopuyli tän auton tänne. Täältä luonnistuu tuulilasien vaihto, kiveniskemien korjaukset, lasien tummennukset, teippaukset, mainoshommat ja painohommat. Tervetuloa! Eli ajatuksena on nyt se, että tuolla kyseisellä kalvolla vedetään takavalot ja sitten etusumuvalot ja ajovalot tulis sitten tuolla miedommalla. Ja takaikkunat tulis tuolla 5% ja etusivut tulisi tosiaan tuolla 3/5. Siinä on vaihtoehdot, mistä on hyvä valita. No niin, nyt jätetään auto tänne hyvää hoivaa ja lähdetään täältä jatkamaan. Mut vilkaistaan sitten, kun auto valmistuu. Mä jään ainakin innolla ottamaan. Tänään on maanantai, mulla on vapaa päivä, skidi nukkuu nyt päikkerit ja mä tulin tänne tallille ropaa autoja. Mä en tiedä vielä, että mitä teen, mut lähden kartoittaa vähän, että mitä tuossa on työlistalla. Se mitä mä oon tänään saanut tässä aikaiseksi, on noi ilmastointiputket tästä konehuoneen puolelta vedetty pois. Sitten toi ilmastointikenno tosta veke. Ne on niinku tuolla jossain kasassa. Ja kun mä haluan ton konehuoneen niinku siistiksi, että siellä ei ole mitään ylimääräistä, niin toi ilmastointi tulee kokonaan pois käytöstä. Se ei ollut tänäkään kesänä mulla toiminnassa, niin se ei haittaa. Mun mielestä siinä ei ole mitään ongelmaa niinku ajaa ilman ilmastointia. Ja se on kumminkin tommonen harrastepeli, niin otetaan vaan se pois. Totta kai mukavuusjuttuhan sekin on, mutta sit taas kun itse tykkää, että täällä olisi niinku clean, niin saisi kaiken maailman ylimääräisen veke sieltä. Ja harrasteautossa se ei ole mulle niin välttämätön, niin mä otan sen pois. Totta kai kaikki osata tosta allella, että jos joskus haluaa laittaa takaisin, niin se onnistuu. Mut nyt on taas yksi homma vähemmän. Menin tosta yhtä muoviklipsua irrottamaan yhdellä koukulla ja sehän lipäsi sit suoraan tonne kynnen väliin. Mut olin jo muutenkin lopettamassa, niin päivä loppuu siihen. Vaihdetaan nää kroksit pois jalasta. Äiti kun meni vessaan, niin mennäänkö piirtää tikkuukkoa tuossa seinään? Mulla on tässä katsottu tää liitu. Se piirretään tää? Piirrassa. Ei kun piirrassa. Äiti, mä piirsin seinää. Mitä? Penkku piirsi kaikki noi tonne seinään. Mitä toi on? Oikeesti? Nyt näytettiin vähän huonoa esimerkki. Jäit kiinni. Ei, noin ei saa tehdä. Opetettiin huonoa juttua. Kiitos. Kiitti.
Joo, eli ajateltiin nyt ottaa tää kyseinen seinä projektiksi ja tämähän on kans tämmöstä saatanan kukkakuosi. Alhaalta tuli otettu toi lista pois, ylhäältä lista pois, täältä sivuilta nuo peitelistat ja tapetti tuli revitty pois. Tosta matkalta on noi paperipinnat otettu pois. Tällä puolella vielä on. Tänään ei ehdi sitä ottamaan, se jää sitten huomiselle, koska skidit menee nukkumaan ihan justiinsa, niin ei halu pitää meteliä. Miksikö tää tarkentaa koko ajan ees taas? Vuoden aika lailla ollaan asuttu täällä ja visiot on ollut, mutta ei olla vaan saatu toteutettua. Koko ajan on ollut kiirettä, mutta jos ei sitä tee, niin mitään ei tapahdu. Tätä työhuonetta kun tuli vähän rempattu, eli maalattu seinät ja sieltäkin tapetit totta kai pois eka. Huomasin, että siihen ei niinku rahallisesti kovin paljon mennyt, jos päivittää vaan niinku seinän väriä. Totta kai sitten kalusteita päivittää vähän sen mukaan. Nyt mä vaan sitten rupesin tätä tänään duunaamaan ja meillä on Inkan kanssa hyvät visiot siitä ja jäädään innolla oottamaan, että minkälainen siitä sitten tulee, kun saadaan se toteutumaan. Varmaan viikko pari tästä vierähtää ennen kuin saadaan toi semmoiseen kuosiin, mihin me halutaan. Pyysin Benkkuun viihdyttää tuota Bellaa vähän aikaa, niin tota, täällä te ootte. Onks teillä hauskaa? Oot sä ihan väsynyt? Tämmönen oikee pehmeä ja mukava matto käytiin hakee eilen. Mitä sä duunaat? Oot sä ihan sekasi? Sut pitäis varmaan viedä nukkumaan. Mennäänkö nukkuun? Jussi eli Kube kävi eilen täällä tuomasta keikka-auto takaisin. Eli tosiaan meiltä oli lainassa kiesi heille ja Kube kiesi hän on täällä talvisäilytyksessä. Tuleeko sulle jotain mieleen, että mitä mun pitäisi tehdä tähän autoon? Pitäisikö tätä jollain tavalla tuunata? Kerro mulle tuonne kommenttikenttään, että mitä siihen voisi tehdä. Sellainen kuosi siinä tällä hetkellä on, mutta mitä tähän voisi hakea vähän lisää. Samalla heitti tämmösen mageen huppari mulle, Kube 100. Sillä on tota uutta merchia tullut tosiaan ulos. Tällä hetkellä on ollut ainoastaan niinku keikoilla myytävänä, mutta varmasti kysymällä löytyy ja käykää hommaamassa omat. Istuu oikein mukavasti ja käydään tuota hakemaan meikäläisen crowni tuolta mainokselta ja esitellään sitten, että minkälainen siitä oikein tuli. Siinä oli aamu kyyti ja nyt ollaan täällä Tuusulassa. 2 hours later. Kävin noutamassa auton ja ootin, että on vähän valosampaa, niin päästään vilkaseen vähän tarkemmin. Mut siinä se olisi nyt tummennettuna. Joonan piti tulla heti hääräämään tänne. Uusi yritys. Käsijarru. Joo. Eli nyt olisi crowni tummennettu ja katsotaan mitä kaikkea tähän nyt saatiin aikaiseksi. Ajovaloihin tuli tommonen mietokalvo, todella hyvän näköinen. Mä oikeesti tykkään tosi paljon miltä toi näyttää. Ettei edessä noissa ajovaloissa ole mitään semmoista hullun tummaa. Ja sitten sumuvalot sai tummemman kalvo sinne. Maskin toi kromi teipattiin, puskurin tuo lista. Tää oli mulla ajatus itse hoitaa myöhemmin. Tossa noin ovilistat, niistä vedettiin kromit piiloon. Ikkunalista, täältä ylhäältä kromit piiloon. Takana 5% kalvot, edessä 3-5. Nääkö olisi ajatus mulla itse vetää myöhemmin. Täältä takaata puskurin tuo lista, se vedettiin mustaksi. Takavaloihin tuli kalvo, siihen tuli vähän tummempi. Ja sitten takavaloja ympärillä nuo kromit, ne sitten deletoitiin kans. Tohon lisäjarruvalo kohalle mä vedän kans miedokalvon. Ja nuo merkit olisi ajatus kans varmaan päivittää mustaksi. Aika hyvän näköinen mun mielestä. Moni teistä heittikin, että kromilla olisi parempi, mutta itse dikkaan tästä paljon enemmän. Kattokaa nyt sitä. Mieli ei mainitsematta, että nämä oven kahvat tosiaan teipattiin kans. Nekö oli ihan kromiset. Nää on nyt koko musta. Heittäkää ihmeessä kommenttia, että mitä mieltä te olette tästä muutoksesta. Se on suhteellisen edukas, tosi nopealla aikataululla järjestyy. Ja tota, pienellä vaivalla saa niinku paljon ilmettä autolle. Suosittelen ehdottomasti. Mukava homma, että olit messissä tähänkin asti ja hei, laita ihmeessä kanava tilaukseen, jos haluat jatkossakin nähdä meikäläisen meininkiin. Ensi videolla varmasti katsotaan, että miten tuo remppahomma tuossa on edistynyt, eli minkälainen siitä seinästä tulee. Ja ei siinä oikeastaan, me nähdään taas viikon päästä, jos on tältä erää, morjes!